Otetaan vähän Halloween kuvia lumista. Halloween on lumin lempijuttu. Katsotaan tänne. Hyvä. Just näin. Otetaan tää tänne. Tänne vai? Ei vaan tänne. Nyt se kurkki. Kokko, minä tulen täältä pois. Tää on minun koti. Eikö tämä minun koti? Saataisko siitäkin tuolla yksityiskohtainen kuva? Aika hyvä. Lumi. Kyllä. Kato vielä tänne. Kiiri. Valmis. Laita niitä lehtiä lumi tonne. Mitä tohon? Mitä sä maksat? Tonne. No nyt on hieno. Hattu päälle. Istu siellä. Mio, mene tänne kurkista.